että lenkki valmistautumaan ja tuossa laitetaan tuo juomavyö ensin. Tämä on kätevä. Siinä on kolme pulloa ja tässä on reppu. Siinä on juomua. Repun sisässä on vielä puolusta. Siinä on sitten vielä vissyvä. Meneekö lämmin ilma? Siellä on varmaan nyt jo 20 astetta lämmintä. Kello on 11 huomulla. Ja. Joo. Minä tänään otan tosiaan niin. Minä otan tänään 215 kilometrin lenkkiä. Kaksi, että minä muuttelen sitä koko ajan. Koko ajan vähän muuttelen sitä lenkkien pituutta ja toisena päivänä tien yhden pitemmän lenkin. Toisena päivänä kaksi lyhyempää. Että se roppa ei totu siihen, että jos sitä sammoo toistetaan koko ajan, niin se roppa tottuu siihen, kunto ei kasva sitten, että se jää siihen sammaan että sitä on hyvä muutella mahdollisimman paljon sitä lenkkiä. Pittuutta ja eri tavalla tehdä pari kertaa, kolme kertaakin päivässä eri pituisia lenkkiä. Mulla on erilaista ärsykettä koko ajan. Mitä sä täällä? Haluatteko te tarroja? Joo. Tarroja. Ne on nyt uunituoreita. Joo. Uunituoreita tarro. Tarrat kävi kaapas, että tässä on nyt uunituoreita. Uunituoreita tarroja. Noitahan minä otan sitten sinne miittiin. Miittiin tuolta, jos minä tulen, mutta se on hiinä. Hiinä se Jyväskylän miitti, että tuleeko minä. Se riippuu monestakin asiasta, mutta kyllä se loppuviikkoa kohti tuossa se leviää. Katsokaa näitä kauniita kesämaisemia. Siellä on Olvin tehas pauhaa takana ja tuolla päähän on sitten ne olutjuhlat. Tuolla takana on semmonen kenttäni ne on siellä. Joo, siellä on tämmösiä poikia tupakalla. Pojat siellä polttelevat tupakkia. Ei Islamissa oo. Islamissa ei nuorille. Nuorille oo muuta tekemistä kuin joutuvat siellä tupakkia polttelemaan pitkin nurkkia, kun ei kaupunki ei järjestä mitään ja ei minkäänlaisia tapahtumia näin. Tämmöstä se on sitten tupakkia polttelemaan. No niin, ja nyt lähdetään päivän toiselle lenkille. Toiselle lenkille ja viettää se 15 jo. Isännöitsijä Aato näytti olevan tuossa pihassa. Pitäähän se runkkari siellä juonnii tuossa. Elikkä jos nyt runkkarissa tuu tätä videoa katsomaan, niin terveisiä vaan, että haasta sinä runkkari vittu. Haasta runkkari vittu, saatan. Välillä kun tullut jotain naisia vasta, niin ihan hirveä imeellä hajuvesi haessa. Vittu kilometrin pihan haessa se hajuvesi, niin minäpä annan yhden vinkin naisille. Leikkee helvetti laittako niin paljon sitä hajuvetta, että semmonen tuore. Minusta on paljon parempi, niin ihan pikkusen hajuvettä, mutta ihan paras on niin kuin tuoreen pimpin haju. Tuore pillu, kun se lemahtaa, niin silloin. Se on hyvä. Kesäasustees, niin minihame. Ei pikkuhousuja alle ja näin, niin sillä se kesä lähtee pyrähtää, kun liittää. Tuore pillu, kun se haiskahtaa, niin potun nokka, niin se on vaikka hui, chiliput, play! Mitä sinä puuherra täällä teet? Oletko sinä eksynyt tänne metsään? No olen eksynyt tänne metsään. Eihän minä tänne eksynyt. Minä olin eilen tuolla tulla tekemässä lapasia. Ah!
Jenni on taas tullut kylään. Näitä katsojille tissit. Tää? Katsojat haluaa nähdä. No, näytä nyt tämmönen. Näytä muuten väkisin pajan pois. Ei.